sille on hyödy. Hyvä, ettei muruskan. Alkaa lähentämään Lapio. Niin. Tuo on ihan solmussa. Niin. Alkaa mötöksessä. Mikähän tässä on tarina? Jos joku on kyllästynyt uskoa. Mä oon kato tälle ihan laitettu tarkoituksena niin. Pienet sormet. No on. Mennäkö se edes sinun pikkurille? Siihen mennä. Tästä lähi. Sinä saat kaivaa aina. Minä oon kaivannut nyt muutaman reissun pelkkiä hyllysiä ja pullonkorkkia ja... Sinä lähdet omaan. Minä varmaan. Tuli vihreä. Minä luulen, että sä minun. Mulla tuntuu se koko. Kuka on piirtänyt hämähäkin tuon? Se sentään näyttää hämähäkin.